tämä on semmoinen pelon voittamisharjoitus samalla, kun mä oikein rohkeana poikana sammutin monitorin, että mä näkisin, että tämä varmasti nauhoittaa. Aika jännä, että pienet asiat on se jatkuvan epävarmuuden lähde kuitenkin itselläni. Pitäisi olla koko ajan tarkistamassa ja ikään kuin kattaa kaikki näkökulmat. Ei haluaisi käyttää dramaattista kielikuvaa, mutta käytetään sitä puolivakavasti. Epätoivoisesti tilkitsee uppoavan laivan vuotavia koloja sormillaan. Sormet loppuu auttamatta kesken. Mutta ei ole tarkoitus pelotella eikä synnyttää mitään. Voi hyvät surkeat sentään tunnelmaa tätä kuunnelmaa varten. Vaan pikemminkin semmoinen rauhallinen, kiitollinen ja toiveikas puhe. Jos vain suinkin mahdollista. Tällä kertaa mä ihan oikeasti kirjoitin notepadiin videon nimen etukäteen, jotta ei kävisi niin kurjasti, että mun täytyisi keskittyä johonkin videon nimeen ja pinnistää samoilla aivoilla kerrassaan, että nyt pidä kiinni siitä nimestä. Paljonkohan mun aivokapasiteetista häviäisi siinä samassa, kun pitäisin epätoivoisesti kiinni nimestä. No, tänään on tehty kaikki tarvittavat valmistelut ja eletty pelossa, mutta pelko on vähän niin kuin se, mikä ehkä saa luvan määrittää meistä pelokkaimmat. Tai jos te ette halua kaverata pelokkaan kanssa, en siis yritä tässä velvoittaa mihinkään, enkä tarkoita mitään muutakaan, mutta jos ajatellaan semmoista pelokasta porukkaa ja siellä on Petri Pelokas, niin tuossa äskettäin Krishnamurtin kuunnelmaa kuunnellessani, mikä ehkä kylvikin tämän mun oman kuunnelman siemenen, niin siinä todettiin, että joku hiljalleen alasleijaileva syyslehti tai asfaltin välistä kasvava ruohonkorsi, niin niiden kauneushan lepää juuri niiden hauraudessa. Ja silti ihminen voi astua sen ruohonkorren yli, tallata sen maahan. Ja sitten se kuitenkin taipuu ja nousee taas pystyyn, ellei käynyt vallan köpelösti. Sitähän me ei voida koskaan tietää, että milloin käy köpelösti. Onneksi me ei sitä päätetä. Tai no joissain tapauksissa toki, jos täytyy päättää päivänsä, niin päätämme, mutta uhka voi piillä vaikkapa ihan oven takana, kun luiskahdat vessassa ja ketarat pystyssä makaat siinä pöntön vieressä. Mutta ei todellakaan ollut tarkoitus lietsoa pelkoa. Se on vain tämä mun aivojen duuni ikään kuin usein, ellei aina lietsoa pelkoa, mutta loppu voi siis tulla milloin vain. Ja jos siinä kerkee jotain katumaan, niin on varmaan ne kaikki turhat hetket, mitä vietti peläten. Vaan ei ryhdytä nyt mihinkään ennustaja Eukkosen virkaan ja leikitä tietävämme näistä asioista. Mä vaan yritän löytää sitä arvoa. Mutta eikö sekin ole vähän semmoista arvon tavoittelua kaikki? Mitä se niinku tarkoittaa, että on arvoa? Jos mä ajattelen, että
arvostan itseäni, niin syyllistänkö mä silloin ylpeyteen vai syyllistänkö mä nyt tässä syyttämiseen, että mä syytän itseäni ylpeydestä? No, ehkä ei semmoista ylpeyttä, mutta ymmärtäväisyyttä enemmänkin, jos sais. Ei sitäkään varmaan saa, eikä voi kauhoa hedelmä marjasaavista loputtomasti niitä ymmärtäväisiä marjoja sylinsä täydeltä, vaan jotenkin pitäisi osata. Ikävästi tuli semmoinenkin sana mieleen kuin sietää. Sietää itseensä kanssa elämistä. Olisi kiva, jos se olisi muutakin kuin vain sietämistä. Mä oon jutellut kaikenlaisten ihmisten kanssa elämäni aikana ja sieltä löytyy kyllä heitäkin, jotka heissä on semmoista tiettyä tyyneyttä tai sitten he osaavat vastata kysymyksiin juuri sillä tavalla, mikä vaikuttaa minua tai tekee minun vaikutuksen. Että onpas tuolla ihmisellä asiat, ei nyt sanota hyvin, mutta löytyy jonkinlainen tasapaino. Ja onhan se jo aika hyvin, jos tasapaino löytyy. Ja sit ihmistä voi ihailla vaikkapa teoista. Ei välttämättä tarvii tehdä Petrin kyselytuokiota, että oi suuri ja valaistunut, että mä siis kysyisin joltain niin kuin ihmiseltä, jonka mä koen löytäneen tiettyä tyyneyttä, mitä mä jahtaan itse päivittäin, niin semmoista saatan katsoa ylöspäin. Mutta eikö me kuitenkin vaan olla tämän lihavankilan ja totuttujen prosessien uhreja yhtä kaikki. Himoa sieltä ainakin löytyy. Ja sitten, ikävää kun mä tykkään näistä sanoista, mitä mä aina aion käyttää, mutta jotenkin siinä soi semmoinen pieni kliseen uhka taustalla. Että onhan se ironista, kuinka tietyt valaistuneet ihmiset sitten ajattelevat, että no pitäähän sitä nyt joku pahe olla. Ja varmaan se olisikin semmoinen terve tai suopea lähestymistapa tähän kaikkeen. Että antaisi itselleen sen verran armoa. Mutta sitten kuitenkin viisaat puhujat, niin vierailet heidän Wikipedia-linkeissään, niin esimerkiksi Alan Wattsilla oli niin paha alkoholismi, että taisi viedä miehen hengen, tai ainakin oli osatekijänä, niin se ei oikeastaan pitäisi merkitä, no siis sillä tavalla kyllä, että mitähän se edes tarkoittaa, jos yrittää alentaa jonkun ihmisen lihallisen vankilan tuomiin rajoitteisiin. Että jotenkin haluaisi. Mitähän siinä jahdataan silloin, kun mä sanon niin? Että ihminen, jolla tuntuu olevan tasapainoa elämässään, niin sittenkö minun täytyy lohduttaa itseäni tuumien, että no, hän on lihallisten prosessiensa vanki, kuten me kaikki muutkin. Niin tämmönen. Tämmönen aivoissa on ollut kanssa. Kateus on usein vieraarani ja on kauhea kiire alentaa. Niin olisi kyllä mukavaa, jos siitäkin alettaisi jo pikkuhiljaa pääsemään eroon. Välillä se on vaan hyvä olla kiiruhtamatta. Ja just tämmöiset päivät, kun melkein saat
pään mukavasti selkänojalle. Ja tämä on semmoinen puoliksi perillä meditaatio ikään kuin meille kaikille, jotka eivät ihan ikinä oppineet meditoimaan. Eivät päässeet meditoinnin satamaan, niin se ihminen kehottaa sua luureissa, kuulokkeissasi tai kaiuttimissasi ottamaan mahdollisimman mukavan asennon. Niin sä pääset melkein mukavasti, mutta niska on vähän huonosti ja tyyny ei istu hyvin ja takaraivo jotenkin juilii. Mutta sä yrität silti puoliksi rentoutua ja teet parhaasi. Kun kauhean moni niin kuin ajautuu self-helpin pariin just tuskan ajamana, ei saisi näin rumasti yleistää, mutta jonkinlainen kärsimys on ainakin ajanut allekirjoittanutta etsimään apua kaikilta viisailta, tietäjiltä, että voisiko vähän löytää seesteyttä ja turruttaa tuskan tai ainakin kääntää ajatuksensa tai reagoivan minän pois siitä suunnasta, missä kärsimys säkenöi punaisena. Niin semmoinen puolimeditaatio. Niin kuin vähän omakin tarina tässä elämässä, että puoliksi siellä, puoliksi perillä. Niin sitten kun sä oot melkein siinä, melkein mukavassa asennossa ja melkein rentoutunut ja melkein pystyt keskittymään ja ehkä ajatus ei olekaan pitää kiinni niistä sanoista, vaan antaa niiden lipua edelleen sormien lävitse, jos sä jäät niitä sanoja liikaa puntaroimaan, niin eihän se silloin kovin paljon lohduta. Meditaatio taitaa mennä vähän pieleen, jos jää miettimään tai makustelemaan yhtä ainutta sanaa. Sekin on kuitenkin vähän niin kuin puron virta. Siellä se kuikkelehtii kivien välistä ja me voidaan yrittää asettaa kätemme siihen ja tarttua lujasti ja tarkoituksenmukaisesti. Mutta niin se vesi vaan lotisee menemään, lorottaa. Ja se on just sitä puoliksi siellä. Että yrittää keskittyä ja yrittää käsittää. Mä en voi kyllä sanoa, jos multa kysytään, että oletko käsittänyt, niin voin vastata luottamuksella, että en edes puoliksi. Kyllähän sitä sanahelinää voi kuunnella tästä iäisyyteen. Mutta en mä oo kyllä kauheasti. Ehkä se matka on niin pitkä, tai meidän jalat on niin lyhyet, että yksikin askel tarpeeksi lyhyillä jaloilla, että sä pääsisit edes huoneen toiseen laitaan, niin se tulee kestämään aika kauan. Niin tää saattaa olla myös sitä, että kaikki nämä mun puheet ja matka, en mä odota, että siellä jokin suuri valaistuminen olisi loppupäässä. En toki vaan, että se matka kuitenkin olisi eteenpäin. Ja niinhän se aina on tavalla tai toisella. Että vaikka elämä seisoisi paikallaan, niin jokin siellä tuntuu kuitenkin etenevän. Ne askeleet ovat vaan niin pieniä, että me ei kyetä tarkkailemaan niitä. Me ei kyetä observoimaan, että me ollaan päästy eteenpäin. Niin ehkä sama pätee siihen, että kun kyntää niitä self-help-oppaita läpi ja miettii viisaiden miesten sanoja, jotka ovat liponeet viinipulloa himokkaalla kielellä, niin niitä kun tarpeeksi pohtii, niin ehkä sieltä jää jotain, mitä voisi soveltaa sitten myös omaan tilanteeseensa. Koska multa kysyttiin niin hyvin, että eikö jostain filosofiasta tai jostain henkisestä puolesta olisi löytynyt apu siihen kärsimykseen silloin, kun hammas oli kipeä. Niin ei kyllä, voi pojat kuulkaa, minä en kyennyt vaimentamaan kärsimyksen liekkiä. Se oli jotenkin liian yliviivaava.
Se ei ollut mikään hento alleviivaustussi, vaan se oli semmoinen paksu, musta, tuhti yliviivaustussi, joka ei siinä oikein niitä muita sanoja enää erottanut. Ehkä tietynlaista seesteyttämistä yritin siinä aloittaa, mutta tarpeeksi vahva kipu. Sitten kun se vielä pariuttaa huolen kanssa, niin ne ovat melkoinen voima. Kyllä mä oon lievempien hammaskipujen kanssa purjehtinut ihan mukavasti, mutta nämä tämmöiset harvinaisemmat koputetaan puuta ja toivotaan niistä vielä toistaiseksi harvinaisia. Niin niissä kivuissa on sitä jotain. Niissä on sitä tarmoa, mikä palauttaa nöyryyden. Nöyryyttä on hyvä olla myös sopiva annos aina muassamme. Vaikka olen kyllä huomannut usein, että kompastun ylpeyteen ja sokeuteeni nähdä omaa napaani edemmäs. Voimme vaan yrittää parhaamme ja olisi kiva, jos ei pitäisi aina puhua ihmisyydestä rajoittavana tekijänä, mutta mä nyt sanon, että ihmisyyden rajoissa, kun ollaan ja hengaillaan, niin ennen kaikkea armollisuutta olisi hyvä tilata, vaikka ei laihikset onnistuiskaan ja ikään kuin sitä ei uskaltaisi sanoa ääneen. Joskus senkin kanssa pitää tulla kasvokkain, että ei sokeasti pakene sitä realistista mahdollisuutta, että saattaa vielä kompuroidakin. Mutta vähän niin kuin se päälle tallottu ruohonkorsi siellä asfaltin välissä, niin pitäisi siitä itsekin kyetä nousemaan. Joskus tuntuu, että Sylvester Stallone on meistä viisain. Jopa Krishnamurtia viisaampi, sillä hän. Mutta hänkin tavoitteli vain voittoa puheessaan, että elämä lyö kovaa ja lyö sinut polvilleen ja pitää sinut siellä, sanoi Syltty. Ja sitten kyse oli kuitenkin siitä, että kuinka monta osumaa, kuinka kovia osumia voit ottaa ja silti jatkaa. Ja sitten siinä muistaakseni sanottiin, että näin voittaminen tapahtuu. Niin ehkä se vähän mitätöistä sanomaa. Kyllähän itselläkin on näitä pintapuolisia pyrkimyksiä, jotka laittaisin aika kärkkäästi sinne voittamislokeroon. Mutta johan tässä on tapahtunut niitä pieniä askeleita. En tiedä, kompastunko vallan ylpeyteen, jos jokaista askelta nimittäisin jo pieneksi voitoksi. Ehkä ne mitallit on vaan niin mikroskooppisen pieniä, että me ei niitä nähdä, eikä me voida niitä palkintokaappiimme asettaa niillä koreillaksemme. Ei voi olla 80-luvun lasivitriiniä, missä roikkuu mitallit ja on pokaalit, kun on niin pieniä. Mutta ei silti poista sitä tosiasiaa, että ne ovat siellä. Varmaan tämän maanpäällisen taaperruksemme loppuun asti ne ovat siellä. Ihan sama juttu, kun mäkin tarvitsen näitä puheita. Että mä voin täyttää itseni onnistumisen ja kelpaavuuden tunteilla. Ja että voin sipsuttaa näkymättömin askelin eteenpäin. Onnistumisen tiellä. Voitto ja onnistuminen. Kuinkakohan läheistä sukua ne ovat keskenään. Sitä en herra paratkoon tiedä, mutta kuitenkin Syltyn sanat, that's how winning is done. Noin sitä voitetaan. Niin ne kaikuvat päässäni. Puhe, mikä alkoi oikein nätisti. Alleviivataan sitä voittoa kuitenkin sitten vielä.
Ja sitten mä en löydä oikein muitakaan sopivia sanoja elämiselle. Olisiko se selviytyminen hyvä? Selviydytään päivästä päivään. No, vähän niin kuin mä silloin livestreamissakin pohdiskelin, niin paras palkinto olisi ajoittainen seesteytyminen. Ja elämän suurin tragedia varmaan lieneekin, tai no ei ehkä suurin, mutta suurehko, lienee se, että huomaako sen seesteän hetken sitten, vai kykeneekö siihen edes kiinnittämään huomiota, vai rupeanko kenties ahnehtimaan seesteyttä. No, jos nyt jotain, niin ainakin toivon itselleni malttia vielä tälle päivälle ja kykyä lepäillä sängyssä ja antaa itselleni tilaa ennen kuin lähden taas revittelemään, etteivät vanhat haavat siinä tohinassa repeäisi, vaan semmoista rauhallista alkua ja ehdottomasti myös seesteyttä. Vaikka ahmatilta sen uhalla, että ahmatilta kuulostaisinkin, niin pitäisi kyllä olla kiirehtimättä. Kiirehtimistä on niin montaa laatua muutenkin. Jotenkin se, että ei tohdi pysähtyä, ja tästäkin on maan kuullut paljon, ja varmasti itselläkin se sama on, että vaikka kehomme olisi liikkumatta, ei edes tekisi työtäänkään. Työtään, mikä on kehomme työtä, en tiedä, mutta vaikka et olisi edes töissä, niin silti sinulla on kyllä kiire päästä pakoon. Oli se sitten sosiaalisen median tai videopelimaailman huvituksiin, niin ehdottomasti minulla on kiire, vaikka olisin paikallani. Kännykän pläräämistä kiireesti, nettipelejä kiireesti, chatteja kiireesti. Kuvia kiireesti. Ikäväsävytteisiä nettisivuja kiireesti. Kaikki vaan silmille yhtä aikaa. Jokin biisi soi. Hympy, en minä tohdi kuunnella. Minä en kerkeä, minua ei kiinnosta. Minun keskittymiskykyni ei riitä tämän biisin loppuun saattamiseen, joten äkkiä jotain muuta tuon silmille vielä. Lisää ärsykkeitä. Pitää olla, kato. Pitää olla ärsykkeitä, että voi kiirehtiä. Ja sit voi mennä nukkumaan. Ja jos ei muista unista mitään, niin oliko sitä kiirettä? Mut sit aamulla taas kiiruhdetaan kahvinkeittimen äärelle ja selataan, mitä selataan. Minulla se on yleensä biisien selaamista. Ja sit on taas kiire. Ja sit on taas kohta patjalla ja peittokorvissa ja sitten on taas kiire kuunnella jotain. Niin jos vähäksi aikaa pääsisikin näistä ympyröistä pakoon, vaikkapa vaan muutamaksi tunniksi, niin arvostaisi sitä, että ai niin, mulla on lupa olla paikallaan. Että mitäs jos vaan oltaisi hetki tässä. Ettei käynnistyisi älypuhelin tai mulla oli ikävästi se antipatia, niin kuin mulla varmaan aina tulee olemaankin älylaitteita. Ja sielläkin on varmasti jonkinlainen kateus päässyt lonkeroitumaan näihin syvimpiin motiiveihin, mutta kun on se katkeruus ja kateus, niin bla bla, niin en haluaisi ehkä niin antipaattisesti sanoa, että pois se kännykkä. Mutta jotain siinä kuitenkin on, mikä mä tarvitsen, huomatkaa tuo epätoivoinen sana, että mä tarvitsen sitä ajan vietteeksi. On kiire. Mutta mä oon kyllä yrittänyt vähentää tietyissä sosiaalisissa medioissa, psychic medio, viihtymistä, ja se on kyllä auttanut vähän kännykän pakonomaiseen kaappaamiseen, kuoppaamiseen, syliin, syleilyyn,
kotkan kynsillä sieltä repäisen kännykkäni, niin se on kyllä auttanut siihen, ettei ole niin vahvasti aina kännykkä kädessä, mutta ehkä mä tänäänkin suon itselleni sen, että mulle tuli nyt kiire nauhoittaa tämmönen ja tämäkin aukko on nyt päivästä täytetty tekemisellä ja sitten seuraavaksi se pitää oikein uploadatakin, mutta olen minä kuitenkin suhteellisen kiitollinen siitä, että sellaiseen syyllistyin. Aina tuo syy. Mulla on aina näitä henkisiä trendejä, että mitä mä yritän latistaa ja mitä mä yritän tumpata elämästäni, ajatuksistani. Ja se trendi vaihtuu vuosi vuodelta ja samoin kuin hokemat, että mitä ei saisi tehdä ja mitä ei saisi kadehtia. Ja niin voitte sitten itse miettiä, että onko se vienyt mua puusta pidemmälle vai onko päästy edes alimmalle oksalle, kun on vähän tuota elopainoa. Aivoilla on aina kauhea kiire sensuroida näitä, mitä sitä meinaa sanoa, mutta olen ainakin kolmasti tämän lähetyksen, ehkäpä te löydätte jopa useampia, kolmasti olen joutunut pakottamaan itseni, että meinasit sanoa, niin sanon nyt. Niin tämmöstä höpinää sitten varmaan tällä kertaa, että sanomisen sanomatonta. Ja seuraavaksi nauhoituspussiin ja peittokorviin. Ja sammutan ehkä viimeisenkin valon, niin banaanikärpäset eksyvät hetkeksi tuuliajolle. Vähän niin kuin omakätinen majatalon isäntänsä myös tuuliajolla sohvan syrjässä kiinni ja yrittäen löytää omaa paikkaansa elämässä.